No niin, punnerushaasteen toinen kerta, eli mä aion nyt siis kuukauden ajan joka maanantai tehdä punneruksia aina maanantaisin yhdellä sessiolla niin monta kuin jaksan ilman taukoa ja katsotaan, että kasvaako se määrä siitä. Viime kerralla tuli tehtyä 24, niin mä yritän nyt tehdä enemmän, mutta katsotaan vähän 20 päivää. Tänään kyllä on noin niin kuin muuta. Tässä lähtee. Se on 23 nyt, jos mä olisikin oikein. Taisi olla, joo. Laskee sen, kun mun laskujen mukaan tuli 30, mutta oi oi, ei olisi kyllä yhtään enemmän pysty. Ai ai ai, tää punnerus on tosi hauska liike. Siis vihasin mitä ennen, mutta kokonaisvaltainen. Eniten se ottaa ainakin mulla liike tänne. Mutta myös vähän rintalihaksiin, vähän koreen.